kyllä nyt ihan nähnyt ajat hetkessä. Hyvä, Ville. Hyvä. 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 Tuli kiire aluksi. Sen tyyli. Mielenkiintoinen näkö. On hyvä. Yes. Niin nyt se ei. Just näin. Yes. Hyvä. Hyvä. Oi. Joo. Yes. Hyvä. Hieno! Jes! Hyvä! Pikkasen edestä ja... Hieno! Hienosti edä. Ai, ja vielä pysähti! Voi paskaa! Hyvä! Oi, ei mitään! Oi! On! Hyvä! Nyt sä! Tähän mennessä olet kyllä tosi varmaa. Kyllä, samalla. Hieno! Hyvä. Ei vielä. Ja. Joo, hyvä. Hyvä, Ville. Oulu on tyyden keskeltä. Hyvä. Pyörikö? On nättiä, on! Hyvä!